Joo, tässä taas. Venäjällä terveydenhuollolla on pikkuruisia ongelmia tämän COVID-epidemian edessä tässä vaiheessa. Tässähän on myös se julkisuuskuvan niin kuin vähän särkyminen tietyllä tavalla, koska se propaganda ja no, se esitys, se teatteriesitys, mitä hallinto on tehnyt Venäjän kansalaisille, niin alkaa osoittaa vähän, että siinä tulee vähän kompastumisia. Tässä tapauksessa oli siinä, kun näitä hengityskoneita, joita oli valmistettu Uralilla, se oli kai tehtaita, tällaisia hienoja hengityskoneita, joita oli viety Yhdysvaltoihinkin tällaisina apulaitteina tai muita, niin tässä kävi ilmi, että tämä hengityskone oli syttynyt tuleen, ainakin yhdessä sairaalan teho-osastolla, ja no, se siinä sitten aiheutti vähän tuhoa siinä eteenpäin, kun sitä oli viety. Ja nyt nämä kaikki on kai laitettu toimintakieltoon. Tämä on vähän ikävä tilanne, koska tämähän oli sellainen, kai, sellainen saavutus, mistä oli ylpeilty tietyllä tavalla. Joo, no se siitä sitten tältä erää. Ja tässähän on oikeasti Venäjällä hemmetimoisia ongelmia tämän kanssa, kun se laitteisto on hajoamassa. Nyt, niin kuin, niille ei ole toimivia hengityskoneita. No, nähtävästi. Tänne onhan niillä varmasti osa niistä, mutta tällainen ei juurikaan auta siihen mielikuvaan. Sitten on siitä, miten lääkärit hyppii, no, niin kuin minäkin katoin hieman tätä asiaa. Siinä oli, onko se nyt se kolmas lääkäri, en tiedä, onko se enää elossa, mutta kolmas lääkäri oli hypännyt, no, jotkut ikkunasta tai tippunut ikkunasta, kuka nyt siitä nyt ottaa tietää. Kun hoitohenkilökuntaa on loppuun palannutta ja sitten sitä uhkaillaan, jos se puhuu vähän tästä asiasta. Tosin nyt on alkanut tulla vähän, että osa hoitohenkilökunnassa eri alueilla kieltäytyy menemästä töihin, kun niillä ei ole suojavarusteita. Eli ne voi levittää sitä tautia eteenpäin. Toisin sanoen, ne, jotka menee sairaalaan, niin no, joutuu riskiin siihen tartuntaan hoitohenkilökunnan suunnalta. Joo, ei ole sinänsä aika hyvä tilanne. Joo, eli tämä on tällainen yleinen ongelma. Samoin niin kuin yleisestikin on puhuttu tästä, mitä Venäjällä on tapahtunut vuosikymmenten aikana. Putinin aikakauden, no, kaikki on, no sitä lähti kuin Neuvostoliiton aikakaudelta. Se korruptio ja se tehottomuus, mikä on tehty siihen järjestelmään. Johtuen siitä, että se järjestelmä suosii sitä tiettyä eliittiä, mikä se onkaan. Ja jättää kaikki muut. Pätevimmät ei tule ikinä valituksi. Toimivammat systeemit ja vaihtoehdot ei ikinä tule valituksi, koska ne voisi uhata sitä hallintoa. Joten uskollisuus on tärkeintä ja se järjestelmä rakentuu sillä tavalla. Mutta se on tehoton. Venäjä ja Neuvostoliitto pysyi pystyssä sen takia, että ne pystyy myymään öljyä ja kaasua. Sillä tavalla ne pysyy pystyssä, kun ne saa ulkomaisia verotuloja ja rahatuloja tässä tapauksessa suoraan, niin sillä ne pystyy rahoittamaan tehottomankin järjestelmä. Sehän toimii vaan niin kuin rahaa on riittävästi liikkeessä, mutta sitten kun rahaa loppuu, niin no, sitten tuleekin ongelmia. Ja tässä on se todellinen tilanne on alkamassa käydä eteen. Tässä on jo, aletaan hieman puhua, että tällaista Tsernobyl-hetkestä sinänsä, että mukaan tämä tilanne Venäjällä muistuttaa Neuvostoliiton lopun aikoja. Tsernobyl oli, no, posahtanut ilmaa, ja oli näytti, että miten se hallinto yritti salata asioita ja sitten se yritti vääristellä ja sitten se yritti korjata, niin se epäonnistui siinä. Kaikki nämä asiat tuli julkisuuteen karmeilla tavalla. Ja tässä tapauksessa tämä COVID-pandemia voi olla se, joka sitä nostaa tätä tilannetta julkisuuteen. Eli tässä tapauksessa Putin ja no, Kreml ja eliitti, mikä siellä on, niin ne on vähän huonolla tilanteessa nyt. Ja tässähän on pari asiaa, mitkä on puhuttu, joka on nyt hieman tehnyt huonoa tilanteeseen. Kato, kun niin Putin haluaa se uuden perustuslain, että siitä pystyy tulemaan elinikäinen diktaattori. Ja samoin sitten se yksi sellainen toisen maailmansodan juhlin, se voitonpäivän paraati, kun suuri isänmaallinen sota. No, se oli kai se Venäjän talvisota niin sanotusti. Niin, ja tämä on vähän huono juttu, kun se on jouduttu perumaan siinä tapauksessa, kun siinä ennätti jo satoja sotilaita sairastuja, puhumattakaan siinä, että mitä se siitä sitten, kun se paraati järjestettäisiin ihmisiä kokoontus. Jos nyt kokoontus. En tiedä, mitä ne tavallinen kansalainen ajattelee ja miten siellä se propaganda toimii. Putinhan itse ei puhunut omassa voitonpäivän puheessa, ei maininnut viruksesta yhtään sinänsä. Eli tämä on se Venäjällä vaikenemisen perinne sinänsä.
huonoja uutisia ei tuoda eteenpäin, eikä, no, yleensä sellaista uutista, joka voisi tuoda tilannetta jotenkin huonoon valoon. Ja siitä ei vaan puhuta. Ja tässä tapauksessa niin kuin, tilanne on vähän ikävä niin, tauti vaan kaataa ihmisiä huonoa kuntoa. Vähän niin kuin se Tšernobyl sinänsä, niin no, siellä on radioaktiivinen laste, jonka ympäristömaat huomasivat, että hei, mitäs tää helvettiä täällä tapahtuu. Geiger-mittari vähän rätisee sinänsä. Ja tässä tapauksessa, covidin tapauksessa, ruvetaan katsoa, että mitä siellä nyt, kun rajat laitetaan kiinni ja muita, että uskalletaanko Venäjältä enää päästä ihmisiä, pitääkö ne kaikki testata, että onko niillä tartuntaa tässä vaiheessa. Ja tämä on aika ikävä tilanne sitten Venäjällä. No, voihan tässä olla, itse olen hemmetin kyyninen tässä vaiheessa, no, johtuen siitä, että tämä on kyyninen ja pessimistinen kanava, että onko tämä tilanne, joka kaataisi tämän Venäjän. Neuvostoliitto romahti, niin kuin useimmat puhuu, aika yllättäen. Kukaan ei nähnyt sen, tai no, harva näki, että se tulisi tapahtumaan. Se kulissi piti niin hyvin. No, mutta onko tämä Venäjän tapauksessa siinä, että tämä valtaeliitti ja sen tukema ja sitä tukeva väkivaltakoneisto, että pystyykö se pitämään kaikki ne eripuraiset tahot, jotka pyrkii nousemaan ja haastamaan hallintoa, pystyykö ne pitämään sitä kurissa? Joo, tässä on aiemmin puhuttu siitä ennen tätä pandemiaa, miten yhden miehen mielenosoituksia ja muita vastaavia, miten oppositiota ja muita tukahdutetaan, ettei anneta vahingossakaan niin kuin vastakkaisia ääniä esiin, koska pidetään kaikki mahdolliset ehdokkaat ja vaihtoehdot poissa kuvasta. Niistä ei puhuta ja niitä ei näytetä ja ne poistetaan ehdottomasti. Ettei tulisi vahingostakaan, hei, ehkä toi tyyppi voisi olla parempi hallitsija tai noi olisi parempia vaihtoehtoja nykyisille puolueille. Niitä ei ikinä sallita. Ja nythän tässä on yritetty mennä siihen no, perustuslain muutokseen, että siitä tulee diktatuuri suoraan sanottuna. No, sitähän se kai oli aiemmin, mutta nyt kai ihan virallisesti. Muutetaan laki sopivaksi kansanäänestyksellä, mutta no, en mä nyt tiedä, onko se kansanäänestys enää järkevä, mutta voihan tietysti tulokset väärentää tietyllä tavalla. Mutta onko sillä uskottavuutta kansan silmissä? Ei välttämättä, mutta lähteekö kansa kapinaan? Sitä on vähän vaikea sanoa. Edellisen kerran, kun niitä valtaryhmittymiä romahti, Neuvostoliiton aikana se oli yksinkertaisesti järjestelmä oli niin tehoton, että se lopulta luhistui itsessä. Edellisen kerran, kun tsaarin Venäjä romahti, niin ne oli häviämässä sotaa tai kärsinyt helvetisti ensimmäisestä maailmansodasta. Niin, että ei ollut miehiä pitämään yllä sitä nykyistä valtarakennetta ja osa niistä miehistä lähti kapinaan. Sitähän seurasi Venäjän sisällissota, joka oli helvetin verinen. Ja siitä tuleva sotku sitten kommunistit osti vallan. Ja no, sitähän se sotku sitten jatkuikin aikamoisesti. Mutta katsotaan nyt, miten tässä nyt käy. Voihan se olla, että mäkin erehdyn, että tämä vaan kaatuu yksinkertaisesti lopulta. Mutta se jää nähtäväksi. Mutta niin kuin sanoin, itse on kyyninen. Mä pelkään, että Hittonen pitää sen valtarakenteen pystyssä ja yrittää pitää kansaa kurissa mahdollisimman epämiellyttävillä keinoilla. Ja no, eikö sillä ollut sillä vallan, tai mikä sillä henkivartiokaartilta, mikä se nyt onkaan, oikeus tukahduttaa mielenosoitukset aseen käytöllä. Ja ne on syytesuojattuja ja kaikki. Eli ammutaan mielenosoitteita. Sehän olisi aika hauska tilanne. Tässä kaikki. Jatko.